Yöpirkkis mallia 2024. Juuri sinne me lähdemme tänään. Kaikki alkaa siitä, että käydään hakemassa auto. Sitten kun auto on saatu, pakataan auto täyteen asiaan kuuluvia tavaroita, eli pyörät ja majoitussysteemit yms. Työssä käyvät haetaan tietysti töistä suoraan ja siitä sitten lähdetään tien päälle kohti reissun vähintäänkin toisiksi parasta osuutta, eli noita ABC-burgereita. Pidetään hauskaa. Ovet ovat auki. Kiitos. Sitten lähdetään katsomaan, miten tätä hallista pääsee pois. Ja että onko täällä avaimet? Onko meillä täällä avaimet? No on. Onhan täällä. Toivottavasti jatkuu tämmöset ilmat. Seuraava potilas. Ei muuta kuin hakemaan mestaria töistä. Miten sinun päiväsi on mennyt? Kiitos, hyvin. Saatiin tämmönen pikkunen pirssi. Ja sehän on jo kuormattu. Ja en tiedä, onko se ihan tiiriöläinen paistorasva, mikä tänne asti En tiedä. tuoksahtaa vai mikä se on, nimittäin oikein tarkkaan kun katsoo, niin täällähän on sulle jo Ai vitsi. tämmönen pieni välipala sitä oikeaa ateriaa odotellessa. Lämmittelyä. Hahaha. Sä oot kuormaukset tehnyt. Kyllä. Rikotte sääntöjä. Mitä sääntöä rikotti? Lopettakaa välittömästi. Ei saa syödä purilaisia. Auto pitää nyt palauttaa pahoitteluiden kerran. Mutta hyvä se oli joka tapauksessa. Onneksi tämä ei mene mihinkään tämä video. Niinpä. Joo. Mä tykkään näistä Pirkanmaan reissuista, kun näillä on aina kesä. Se on totta. Se on ennenkin huomattu, että siellä on aina kesä. Siellä on myös useimmiten hyvää ilma. Näinpä. Onko vettä tullut koskaan, kun on ajettu Kolmostietä? En muista, onko just tässä tullut, mutta kyllähän siellä majapaikan lähistöllä. Siellähän niitä, nyt se oli just päiväpirkkis vuosi, milloin oli se? 19. Joo, tullessa ihan hirveä sade. Ja samana vuonna sitten, meitä oli se kolmaskin kaveri mukana ja Pakula ajettiin tasan 5 vuotta sitten niin Yöpirkkaan. Silloin oli pientä sateen uhkaa tässä matkalla ja sitten lähtöpaikalla sateeli. Hei, eikö se olisi nyt aika muuten muistella sitä mun sääennustetta? Mä en enää itse edes muista mikä se oli. Se on onneksi tuolla YouTuben puolella julkaistu, niin hei, pistetään se tuohon pyörimään. Niin tarkistetaan arvonnan tulokset nyt. Hei, viime vuonnakin muuten kun oltiin ajamassa tässä samassa metsässä. Sä heitit sääennusteen Yöpirkkaan. Perinteet kunniaan. Hei, nyt sama juttu. Puolipilvinen päivä, mutta selkeytyvä yö tulee. Edellisenä päivänä ehkä vähäistä sadetta. Niin täällä kuin Pirkanmaalla tai jommassa. Tämä pistetään mieleen. Taas kävi. Ei
se varmaan kaukana totuudesta ole. Puolipilvinen päivä, selkeytyvä yö ja edellisenä päivänä vähäistä sadetta niin täällä kuin Pirkanmaalla. Mun mielestä eilen ei kyllä satanut. Mutta eipä me nyt mitä me eilisen ennusteella. Se nyt oli lähinnä semmonen kuriositeetti siinä. Missä on puolipilvisen raja? Onko tässä? Varmaan tässä. Ja selkiytyvä yö. Joo. Sitä kohti muuten käsittääkseni myös mennään. Tiiriön kautta. Joo, lähdetään oleellisten asioiden äärelle. Sehän oli vuosi sitten, kun sain sen präniikän vuokra-auton, mutta siinä putosi se rekisterikilpi. Syntyy tarinoita. Se on se muisto vahvasti yhteydessä tähän Joo. Tiiriään, kun täällä tehdään luonnollisesti aina myös kuorman tarkastus. Otetaan taakse. Niin hyvähän se on vilikasta aina, että kuorma on kunnossa. Rekisterikilpi tuo pitää aina taputella. Hyvinhän täällä jaksetaan. Joo. Ihan on kaikki mallillaan. Pyörät kiinni ja matkatavarat siinä. Ei muuta kuin safkaamaan. No niin. Nouto numero 641. Mega Ateria. Minkä sinä otit? Kanatortilla. Jaa. Adriana. Mikähän on aikaisin kellon aika, mitä ollaan lähdetty? Kyllä varmaan jo hyvissä ajoin päivällä. Monesti on ollut tämän päivän vapaalla. Tietyt perinteet elää. Sen verran, että Snadin runkolaukkuun mahtuu. Minipussi irtokarkkeja. Siitä vähän marssia ja nikkersiä. Eiköhän me nuilla pärjätä. Noniin, on syöty. Kahvia ryhtyi tekemään mieli. Kahvit haettiin. Pakkaa sitä auton perään ja jatkamme matkaa. Se on uskomatonta ajan kulua, että taas on tämä viikonloppu. Joo, se on melkein niin kuin joka 3. viikonloppu käytäs Pirkkiksessä. Joo. Se tuppaa tuo kesäkin yleensä, vaikka toiset jotenkin tykkää sanoa, että talvi kesti taas niin kauan ja oli niin kauan pimeää ja niin kauan lunta ja kylmä ja pakkasta. Ja mun mielestä se tulee ihan samalla lailla kyllä joka vuosi. Että tietysti kelien puolesta saattaa joskus joutua vähän odottaa, mutta kun se on ajallisesti kuitenkin sama, niin se jotenkin vaan vierähtää. Ei se kauan kestänyt tuo saje. Ei, sehän meni tuosta kujauksessa. Toivottavasti ne jää tänne suunnille. Sopii toivoa. Sajekamat mukana kuitenkin, kaiken varulta. Nyt lähestyy pelipaikat, kun täällä alkaa olla tällaista Hervanta ja Sääksijärvi kylttiä. Nyt vaan katsotaan, että löydetään oikea liittymä, josta lähdetään ajelemaan vähän tonne sivuummalle. Käydään sillä Kangassalla nyt pieni backdroppi tekemässä ja laittamassa nukkumapaikat valmiiksi. Informoimassa meidän saunametsuria, että milloin saunan pitää olla lämmin. Pitäisikö sille soittaa muuten? Niin, onko siellä mestari kotona? No ei se ole ainakaan sanonut missään muuallakaan olevaa. Meidän tarvii mennä siitä salaluukusta sisälle. Joo.
mennään aina kiva tulla vähän viikonloppua viettää, vaikka meillä on vähän tiiviimpi aikataulu, kun lähdetään tosiaan jo lauantaina takaisinpäin Helsinkiin, mutta huomenna nukutaan kuitenkin tarpeeksi pitkään ja haetaan vähän kaupasta burgeritarviketta mahdollisesti ja rillaillaan, mutta kohta lähdetään pyöräilemään. Tämän videoblogidokumentin road trip-osuus tänne majapaikkaan saapuminen on nyt tältä erää tässä. Me jatketaan valmistautumista kohta Hakametsään. Hyvä tapa tarkistaa, että kaikki tavarat on mukana. Kypärä ja pyörä on autossa. Juomat sekoiteltu. Petipaikka laitettu. No niin, täällä ollaan auton takakontissa. Tänne mä oon itselleni tämmösen karkkirasian tehnyt, että sieltä voi napsia. Tiiristä ostettuja nameja. Sinne on tehty geeliä, tuttua mansikkajuissimehua ja siripiriglukkoositabletteja laitettu 1 putkilo 2 pulloon. Eli aika monta tablettia per pullo. Eihän tässä... Siis kypärä on tässä näin ja ajokamaa päällä ja vähän hupparia lämmikkeenä. Kohta lähdetään ajamaan. On se vaan vuosi vierähtänyt. Sitä tuossa on ystävien seurassa ihmetelty ajankulua. Historian havinaa tänä vuonna, kun lähdetään viimeistä kertaa tuolle reitille startaten Hakametsän jäähallin pihalta, kun sitä aluetta kohta myllätään. Mistä liian ensi vuonna, niin sinähän ensi vuonna. Täälläkö se on se peltipoliisi? Klassikko. Kato. Mä sain videon kommenteissa vähän juttua ihmisiltä, jotka on käynyt itsensä kuvauttamassa tässä kallilla hinnalla. Niin, no en 160 reilussa. 160 rajoitus. Se sillä ainakin välähtää. Missä se kato tuolta se aina vaan, se on niinku se juoksisi jostain tuohon tielle tuo kamera. Et se vaan jostain tulee. Sama virsi vuodesta toiseen pitää sama peltipoliisi. Joo, se on joka kerta yhtä vaikea havaita. Niin. Siinä on noita merkkejä edessä ja muuta. Kyllä, mutta jos joku videon katsoja sitten niin oppisi, että tuossa kannattaa todella löysäillä kaasua pois. Totisesti. Sitten joskus 7-8 tuntia, mitä siitä nyt tästä vielä on siihen aikaan, niin vedetään pyörällä nämä samat. Joo. Tää on hienoin hetki tää kun... Aikaisintaan 3 ja veikkaan, että jossakin 3 ja 4 välillä sitten todellisuudessa. 3 polkastaan. Mitä siihen nyt on aikaa? Reilu 7 tuntia. Joo. Niin, nyt on 19.42. Ollaan menossa Hakamehtästä hakkeen noita osallistujamateriaaleja ja laittaa numerolappua kiinni. Moristellaan ihmisiä. Lähdetään ajeleen. Ja ei voi tässä kohtaa muuta todeta kuin onnea kaikille pyöräilijöille. Joo. Sinäpä se sanoit, minä en sano enää toista kertaa. Noin ne irtoaa pyörät sieltä kuormasta. Nyt on vuorossa sitten osallistujamateriaalien haku. Vielä täällä on rauhallista. Tunnin päästä enempi sakkia. Joo, se on kumma, jos tulee tälleen tuntia ennen lähtöä, niin tuntuu, että ei vielä ketään. Nämä kuuvertit sisältää kaiken, mitä tänä yönä tarvitaan. Nyt sillä on vähän lastia takana. Varusteita, jota ei todennäköisesti tarvi, jos ei nyt sateeliala. Vähän kyllä on tuosta pientä sateen uhkaa tuolla menosuunnassa, mutta ei anneta haitata sitten. Laittaa sadekampiot päälle ja nautitaan Suomen kesästä. Täällä on ehkä 15 astetta lämmintä. Viime vuonna varmaan tuplasti sen verran. Väkeä alkaa kokoontua tuonne infopisteelle. Ryhmittäydytään lähtöalueelle.
tässä Kirka laulelee ja hyvin hengaillaan 12 minuuttia lähtöön auto aikaa, aurinko paistelee. Tää on tämmönen kellojen massakilistys. Kaikenlaisia harrastuksia, kaikenlaista äänestä saadaan hyviä pipoja. Näin se vaan menee. Voi sitten nopeimmat siirtyä ajonajan oikeaan reunaan. Ja Teivohan on siinä pikkasen ennen Ylöjärven taajamaa. Tästä noin 15 kilometrin päästä. Ai että on muuten hieno kesäyö tiedossa. 18.20. Kyllä me saadaan. Urheiluradio justiin päätty ja nyt alkaa perjantai. Tämän ryhmän halukas veturi alkumatkalle. Mielellään paikallinen. Löytyykö sellaista? Oliko toi pallopaita kirikilpailun johtaja? Mikä se on? En ole Kuka on paikallinen? Oliko paikallista yhtäkään tässä ryhmässä? Ei ainakaan kukaan paljasta. Pyöräilijät tiedätte, niin reitillä on vain yksi huoltopiste. Sinne kannattaa pysähtyä leputtelemaan jalkoja nauttimaan yöllisistä huoltopisteen antimista. Vähän täyttää lihaksia energialla ja nesteillä. Pääsit johtajaksi. Huoltopiste odottaa teitä kaikkia siellä. Pyöräilyseuran retkiausto johtaa joukkoa. Tekninen. Äkkiäkö ne sen kiristää? Tuskin se, jos sen... Hei, uusi vitospakka! ...4.11 kellossa, kun Sopan kanssa istahdimme pöytään. On se hullu! Ja se on edelleen ehjä, yes! Minä toivotan iloa ja rauhaa sun päivääsi. Takkuun varmasti tapamme seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten jutujuurten merkeissä. En mä katsonut edes kameraa. Pyörät pakattiin tänään tällä lailla. Laiskurimalli. Lähdetään saunaan. Lähdetään jo ennen kuin tärisyttää enemmän. Onneksi tässä kamera saa hyvää kuvaa vakaiko. On vähän tämmönen tärinäpanna. Niin. Joo. Maanantai-aamu ja hirveä tärinä päällä. Nyt on vasta lauantai-aamu. Lördagsjokkers vinsnummer. Pyörät oli kyytillä, ettei autoa vasten nojaamassa. Kyllä ne täältä löytyy. Tuolla on vielä pyörähuoltomiehet paikalla, niin voivat korjata vauriot. Hei, viimeistä kertaa näissä merkeissä muuten poistutaan tästä pihasta. Joo. Kiitos Hakametsä. Kiitos kaverit, jotka mut tänne 14 vuotta sitten roudasi. Täällä herätettiin pyöräilyinto eloon. Into on ollut itsellä ja se tietynlainen vimma siihen ajamiseen. Päästetään sieltä pyöräilijä. Hyvä. Mutta sitten tämä on ollut se tapahtumaympäristö, missä hienot asiat on niinkö saaneet syttyä eloon. On kyllä aika rapsakka olotila. Joo, siis kylmä. Kylmä. Ja en mä tiedä, onko se ei oikeasti kylmäkään vai onko se vaan se horkka, mutta kyllä tässä sai varpaat aika kylmäksi tänä yönä. Ja eiköhän se ole koko kropassa semmonen. Kun jotenkin se, että kun mulla tulee niitä jänniä puutumisjuttuja sille, että tulee vähän niinku semmosia sähköiskuja kainalon ja niinku ihan kämmenten välillä koko sille välille, että se on osittain varmasti sitä ajoasennosta johtuvaa puutumista, mutta myös varmaan tuohon viileyteen johtuvaa, siihen liittyvää. Joo. Oli siinä kyllä niinkö jotenkin kuuluisat viimeiset sanat, kun käytiin sillä yhteislenkillä taannoin siellä
kaupunkigraveleilläkö, että uskaltaako tällä Pirkanmaalle lähteä. Ensimmäiset 2 kilometriä sen osoitti. Mä en tiedä, tohiko mä tuolla vaan lähteä. 10. kerta, kun olisin ajamassa maaliin asti, tympäsis, jos pyörä hajoaisi jossakin 10 kilometriä ennen maalia. Sitten vaan lenkkarit repusta kato jalkaa ja kantaa pyörän maaliin viivaan yli. Vähän niin kuin, että Karloksen auto syttyi palaamaan. Joo. Ne ei jaksa työntää maaliin. Olisi ainakin pitänyt pyörähuollon kautta lähteä, mutta pelaa se huolto täälläkin. Ja jotenkin siis palatakseni vielä tähän energiaan saatiinkin, niin yllätyin jopa, että miten vähällä syömisellä tuosta pärjäs tällä kertaa läpi, kun tuntuu, että joskus tuonne menee vaan niinku syömään. Niin. Ja sitä vetää sitä patukkaa ja kaiken näköistä. Tuli sitä nytkin syötyä, mutta 1 banaani jäi tuonne selkätaskuun. 1 2. Mä luulen, että tuo kylmä piti aika pirtsakkana ja herreillä. Joo. Ja liikkeellä. Sä kysyit niistä mun sormista, että eikö paleille. Mä menin näillä tämmöisillä koko yön. Oli ne vähän semmoset kylmän kankeat, mutta nyt mä semmoista ihan normaalin tuntuiset sormet. Aika moista. Talavi on tehtävänsä tehnyt. Nyt saa olla kesä. Monelta kun oltiin maalissa, mitä tuo on ollut tuo? 443 otettu tämä kuva, niin varmaan 435. Sitä luokkaa. Yöpyöräily pyöräilty, saunattu, syöty aamupala, sitten nukkumaan. Hyvää yötä. Heräsin 5 jälkeen. Siihen loppu unet. Nukkui ihan hyvin. Miten sinä? 5 jälkeen. 5 jälkeen, siis 5 tunnin jälkeen. Niin. Ei me oltu 5 vielä. Hei, no te 6 vasta nukkumassa. Heräili aivan mukavasti pitkin aamua, että miten se nyt ottaa. Aika vekotin tuo patja. Kidutusvälineeksi kuvailit. No se on lähellä sitä. Joo. Sitten jotenkin kun laiskuttaan sitä ajattelin, että pärjää käytännössä ilman tyynyä. Olisihan se ollut ehkä ihan hyvä joku pyyhe siihen taitella, mutta miten nyt milloinkin. Ehkä se on enemmän se, että kyllä pitää kylkeä kääntää 3 minuutin välein. Niin. Joo. Aivan semmoinen temppu. Eli viikonloppu menee hyvin, siis tämän nukkumisenkin osalta, joka on hyvin epämääräistä. Niin, no tämä... Huomenta ja hammaspesulle. Tämä unet on aivan epämääräistä. Hampurilaistarvikkeiden hakuun. Mennään kaupustelemaan. Kello on ehkä 3. Piakkoin. Ai se on ehkä piakkoin 3. 20 vaille. Muutama tunti herreillä. Kyllä valvomisen huomaa. Kohta grillataan. Oho. Kaupassa käytiin. Kohta ruvetaan nujihin pihivejä. Onko täällä ketään? Mitä täällä tapahtuu? What is happening? Alkaa siinä vähän jo ikä näkyä näissä gaattoreissa. Otetaanpa sittenkin tuo ylös. Täytyykö pitää paikalla? Pitää vaan. Kerralla keksin fiksun asennon silloin. Joo. Se vaan vähän riippuu mihin saa minkäkin tuettua, että se voisi olla ehkä parempi. Tai ei itse asiassa näin pitkälle, kun mulla oli tämä aika lailla näin, että rengas otti just siihen sivuoveen. Joo. Hipoin kiinni. Sä oot niin pakkausmestari. Siinä hyvä. Ei nyt kuitenkaan sillä, että lähtis. Mä vaan siis laitoin ne silloin ja se oli sillä simuli siisti. Kyllä mä luulen, että ne tästä Joo. tällä asettelulla jo saadaan, koska se tulee kuitenkin liina vaan tuolta yli ja sitten tuosta rungon ympäri ilman, että se mitään kiristelee. Mm-hmm. Pihivitaikina.
Ja sit se valkosipuli sieltä oikein, Majoneesi. Oi. oikein tulee sieltä poskien kautta. Tota vois syödä pelkällä. Joo, tällä syökin. Vähän lämmötä vielä, niin haittaa. Yöpyöräilijöiden ruokaohjelma. Metsurin burgeri. Pari perunaa. Oi. Viikonloppu on edennyt tänne lauantai-illan puolelle. Kompakti aikataulu nyt matkalla kotiin. Tiiviilläkin aikataululla saatiin tämä homma vietyä tällä kertaa maaliin asti todella. On pyöreilty ja syöty, nukuttu muutama tunti, kahviteltu. Soitittaa rumpujakin. Me soitettiin rumpujakin ja ikään kuin vähän kelikin tässä lämpenisi. Joo. Joka paikassa on sanottu siitä, että hyttysiä niin vähän. Vaan niitä rupesi tuossa pihalla pyörihin enempi, ennen kuin lähdettiin. Muisti, että on kesä. Joo. Kyllä. Jotenkin kun aina höpötellään tässä kohta, että ensi vuonna uusiksi JNE ja kohta lasketaan taas viikkoja seuraavaan pirkkaan, tai minä ainakin lasken, niin tässä varmaan useamman kerran tulee puhututtamaan se, että missä seuraavalla kerralla. Mielenkiinnolla mä oottelen. Ja mitä, vaikuttaako se reittiin, miten ja Niin, semmoset. miten pian ne siitä tiedottaa. Joo. No siellä on varmaan hyvä pöhinä käynnissä tämän asian tiimoilta. No mutta näitä ajatuksia mietiskellessä me ajellaan tästä takaisin Helsinkiin kotiin. Kiitämme videon kahtelusta, toivotamme iloa ja rauhaa sinun päiväsi. Takkuu varmasti tapaamme seuraavalla kerralla joskus pyöräilyyn liittyvissä jutun juurissa. Kiitos kun olit mukana. Heippa! Oliko lämpöpuolin päällä? No mä mietin. Ei se haittaa, on ollut vähän semmonen kylmä kropassa kyllä tuo jäljellä.